lähtenyt rymistelemään tähän ottelun alkuun. Jyp-pelaajat ei vielä oikein taklauspaikoille ole päässyt. Ja Saipa yrittää pelin hallinnan ottaa ja kiekko maalissa ja jälleen tulee Jypille onnekas osuma. Kaltevan laukaus lähtee korkeana ja näyttää siltä, että reilusti ohi maalin, mutta jostain ottaa kimmokkeen ja matalana kiekko ohittaa Jani Niemisen. Ja vierasjoukkueen kannattajat saavat aihetta tuuletuksiin. Saipa ei onnistunut eilen ylivoimamaalia tekemään. Jyp otti eilen 4 rangaistusta. Löfqvist siirtää viereen, maalahti, ampuu. Tarkki katselee taakseen. Tuomari on viheltänyt pelin poikki ja sen jälkeen pistetään kiekko reppuun. Petri Lindqvist joutuu näyttämään ei maalia. Onpa dramaattinen ottelun alku kisapuistossa kerta kaikkiaan. Jyp saa onnenkantamoisen. Saipa pääsee ylivoimalle. Päätuomari aivastaa pilliinsä kenties liian aikaisin. Sitten kiekko pistetään maaliin. Ja kun vihellys on kuulunut, niin sen jälkeen maalia ei voi enää hyväksyä. Carlson ampuu vasta kiekkoon ja Valtteri Hietanen torjuu tämän. Järvinen, Kaksonen keskelle, Polak nurin, peli saa jatkua, Lappalainen. Nyt olisi Carlsonin paikka ja kiekko on maalissa. Raju lämäri ja Saipa tulee ylivoimalla tasoihin ja maalintekijänä on 30-vuotias kanadalainen Brett Carlson. Matti Järvinen antaa syötön tähän maaliin ja 21 sekuntia ainoastaan Saipa tarvitsee nyt ylivoima-aikaa. Järvinen kääntää, ovelaan kääntyä, hän yrittää selän takaa Polakille. Ja sitten on paikka Kaksosella ja kiekko on maalissa. Tarkin ponttoonin alta Elmeri Kaksonen pystyy yllättämään Jypin veskarin. Ja 17 minuutin kohdalla Saipa siirtyy ensimmäistä kertaa ottelussa johtoasemaan. Jypillä ei juuri maalintekopaikkoja ole ollut, mutta siinähän se tulee ja kiekko on maalissa. Peter Hubacek tekee kuin tyhjästä tämä maali tulee. Mikko Kaltevalle toinen tehopiste tälle päivälle ja peli tasoittuu 2-2, kun ottelu on puolivälissä. Tuppurainen. Savilahti ottaa kiekon. Jonkman seuraava yritys. Nyt tulee hyvä siirto. Rauhallisesti pelaaja hyvin Jonkman. Tuppurainen puolittainen läpiajo. Palelaukaus. Nieminen sivuun ja kiekko maaliin. Jyp siirtyy johtoon. Jani Tuppuraisen osumalla. Tämän kaltaisia maaleja Tuppuraisen uralla on nähty. Valelaukaus puolittaista läpiajosta, maalivahti sivuun ja sen jälkeen sijoitus reppuun. Anssi Löfman ja Dolan Jonkman ovat maalin syöttäjät. Jonkman rännin kautta. Nyt pääsee Jyp-laituri päätykiekkoon käsiksi. Kolemainen on Löfqvistia vahvempi tässä kamppailussa. Lahti kääntää maalille ja maaliin! 2-4 ja Miika Lahden ketju on jälleen ratkaisevassa roolissa. Lahdelle toinen tehopiste päivän kamppailuun. Sekunnit kuluvat. Jyp tulee ottelun voittamaan. Jokinen vielä poikittain. Viimeinen Saipa mahdollisuus. Carlson ampuu. Tarkki torjuu ja summeri soi. Jyp voittaa myöskin tämän toisen puolivälierän ottelun. Eilen loppulukemat Jyväskylässä 4-1. Tänään Lappeenrannassa 2-4.